Huomenta vaan taas täältä kameran toiselta puolelta. Niin kuin näette, mä oon kotona. Maanantai aamu. Kävin bussipysäkillä seisomassa joku puoli tuntia. Tänään siis alkoi taas junalakot ja tai ei nyt taas, mutta siis junalakko. Viimeksi oli bussilakko. Ja meillä on siis bussiliikenne myös ihan sekaisin. Mä seisoin puoli tuntia tosiaan tuolla pysäkillä. Yksi bussi tuli ja se oli niin täynnä. Ja mä en käsitä, siis mä niin jotenkin järkytti se ihmisten niin kuin toiminta siinä, kun se täysbussi ajaa siihen pysäkille, päästää sieltä muutama ihmisen pois, niin sitten niinku suuri osa, ketä siinä odotti siinä pysäkillä, ne ei niinku, siis se bussi oli aivan täynnä ja silti ne lähtee niinku rynnimään sinne keskiovesta, takaovesta kai joku yritti sisälle. Siis niinku jotain ihan käsittämätöntä. Siis mä en voinut muuta kuin niinku katsoa vaan ja ihmetellä niinku. Mä ymmärrän, että sulla on kiire johonkin, munkin olisi pitänyt päästä kouluun, mutta niinku, semmonen niinku ihme. Joku hysteria, että nyt mun pitää päästä tuon bussiin. Ja sen bussin niin kun renkaat oli jo ihan painunut ja mä vaan katoin silleen, että joo, no niin, terve meno sinne. Oli pakko niin kun vielä joidenkin änkeä. Että mä en ainakaan niin kun änkeä tuohon bussiin. Ja seisoin siinä sitten aikani ja tulin kotiin. Mä ajattelin, että no eihän mä nyt vois siellä koko ajan, niin kun seisoks mä siellä tunnin puolitoista. Ja toi sovellus ei näyttänyt mitään häiriötiedotteita siellä pysäkillä, kun yritin katsoa. Mä ajattelin, että no kyllä sieltä tulee seuraava bussi. Mutta joka tapauksessa lähdin sitten kotiin päin. Mä ajattelin, että eihän tästä tule nyt yhtään mitään. Harmittaa, ostin bussilipunkin ihan turhaan, kun mulla oli se sillä, että mä ajastin sen reitin mukaan. Ei vissi kannata sitäkään enää tehdä, koska noista ei ikinä tiedä, että oikeasti ostaa sen lipun vasta sitten, kun on astumassa jo sinne bussiin. Mutta on taas tässä kotona. Ilmoitin opettajalle, että en pääse tänään koululle, että täältä ei bussit tule. Mulla on 20 kilometrin matka kahdella eri bussilla ja nyt sitten kotona, kun katsoin hetki sitten, niin siellä on peruttu nämä molemmat bussit. Että en lähde edes yrittämään. Katsotaan sitten huomenna. Mutta taas ajoissa herännyt, valmistautunut kouluun. Tämä ei voi olla todellista. No, Luna ainakin on tyytyväinen, kun mä tulin takaisin kotiin. Ja nyt keitin itselle kahvia. Otin tämmöisen riisipiirakan ja sitten vähän sen tummaa suklaata ja kalenteri lähellä. Äsken tuli WhatsApp-viesti opettajalta, että tämän päivän materiaalit löytyy. Mä tutustun niihin. Tää hakee toi läppäri tähän näin. Mut tässä näin nyt sitten oleskellaan kotosalla. Vai mitä, Luna? Siis jotenkin tää on mun niinku opiskelutaival. Tää on ollut niin kuin jotain ihan käsittämätöntä, että ekalla viikolla mä kaadun sen rappusissa. Mulla on se häntäluu edelleen ihan sairaan kipeä. Mä oon nyt viikon syönyt puranaa ja edelleen siis mä en pysty niin kuin istumaan suorassa. Mä koko ajan joudun varomaan sitä ja tai jotain ihan niin kuin. Ja sit on nämä lakot ja koko ajan on niin kuin joku vastoinkäyminen tässä päällä. Mutta ei se mitään, ei voi olla liian helppo elämä, vai mitä? Katoin tuossa läppäriltä äsken noi diat, mitkä liittyy tämän päivän koulutukseen. Eli meillä oli siis tämän päivän aiheena asiakaspalvelu ja vuorovaikutus. Oli aika semmoista niin kuin tuttua, kun itsehän on siis jo lähihoitajaksi silloin opiskellut, niin mulla oli asiakaspalvelu ja tietohallinta suuntautumisena ja sitten on ollut tosi paljon erilaisissa asiakaspalvelutöissä. Ja sillä oli tuttua, mutta muutama, toki aina siis hyvä muistin virkistykseksi niin kun kerrata noita asioita. Ja
Aha, nyt mun vilkkuu kamera akku, täytyypä vaihtaa. Pieni hetki. No niin, sain vaihdettu ton akun. Mulla on siis kaksi näitä. Mä aina kun edellinen loppuu, niin mä laitan heti lataukseen, niin mulla on aina sit täynnä oleva. Tää on kyllä ollut ihan kätevä. Mä nyt vähän ärsyttää toi junalakkohomma. Meillä olisi siis huomenna koulun kanssa. Pitäisi mennä siis koululle ensi aamulla ja sitten me lähdetään designmuseoon käymään. Ja mua harmittaa ihan sikana, jos mä en niinku pääse. Et mä nyt toivon, että huomenna ne bussit kulkee, että mä pääsen koululle. Ja olisi kiva osallistua. On luonut kivaa ilmaakin huomiseksi. Mutta joo, turha sitä nyt etukäteen on murehtia. Sen näkee sitten huomenna. Mutta jotenkin mä just äsken postasin tonne Instagramiin julkaisun, missä mä kerroin just tästä mun kaatumisesta. Ja sitten tästä perjantaista, kun mä menin koululle, siis vaikka ei olisi tarvinnut. Ja sitten tää aamu, maanantai, niin kun mä oon ajois valmiina. Mä laitoin itteni, söin aamupalaa, käytin koiran, lähden bussipysäkille, on bussipysäkillä ajoissa, niin sitten bussi ei tule. Mä oon niinku, mitä nyt niinku tapahtuu? Mitä tää universumi yrittää niinku mulle nyt sanoa? Onks tää vaan niinku, että nyt istu himassa, äläkä tee mitään, että pysy siellä? En tiiä. Oh, välillä sitten turhauttaa, kun tulee kaiken maailman. Joo, siis pikkujuttuja. Ihmisille tapahtuu niinku pahempiakin asioita, mutta niinku, kyllä nämä niinku turhauttaa, sit, kun ei niinku tiedä, että onko tässä joku sanoma tämän kaiken niinku takana vai mikä tämä, niinku, onko tämä täällä opiskelee, olisit vaan pysynyt siellä lähihoitajakoulu niinku duunissa. En tiedä, mutta joo, tämmöstä. Kello tulee kohta 12. Pitäisi varmaan tai lounasta syödä. Mulla ainakin lounas tuolla valmiina, mulla oli eväätkin laitettu. Nätisti pakkasin keiton minikrippussiin ja voileivän ja tein eilen maustamatonta jogurttia ja laitoin sinne noita chia-siemeniä ja vähän marjoja ja hunajaa ja se oli yön yli tuolla jääkaapissa. Mä ajattelin, että jes, mulla on ihanat eväät kahvitauolle, niin sitten niinku, no, nyt mulla on syömiset valmiina tuolla odottamassa. Ei kai tässä. Ehkä mä rupeen lounastelemaan nytten. Nähdään. Palataan myöhemmin. Tiistai huomenta täällä Miitissä jo. On yksi kuuloke. Tässä aloitellaan päivää. Nyt meillä on sisustusalan historiaa. Meillä alkaa lähestyä nyt aika, että me lopetellaan kohta. Meillä on siis tähän varattu nyt sitten pari tuntia aikaa syödä lounas ja siirtyä sinne Helsingin keskustaa, eli Designmuseossa on sovittu tapaaminen. Meillä on ohjattu kierros siellä kello 13-14. Ja mä teen nyt Volt Marketin kautta itselle lounastilauksen ja vähän muutakin tuotetta tänne kotiin. Nyt säästän aikaa siinä, että en lähde itse käymään tuossa lähikaupasta vaan mulle tuodaan, koska mun täytyy vaihtaa tässä vaatteita ja katsoa mitä mä otan mukaan. Ja sit mä haluan syödä rauhassa enkä niinku suhata tässä nyt edes takaisin lähikauppaan ja sit takas tänne. Ja niin nyt tämmönen ratkaisu. Pikkasen maksaa noi toimituskulut, no 299, ei se nyt oo mun mielestä niin paha, että sulle tuodaan kotiin asti lounas ja ostokset. Niin
tämmöistä. Siellä on ihana ilma tänään. Mä huomaan kyllä tässä kotona, että siis mulla jää paljon paremmin niin kun, asiat mieleen, kun mä kuuntelen. Mä oon koko ajan kuunnellut tota Teams-keskustelua, mitä opettaja puhuu. Mutta samalla mä huomaan myös, että mun on tosi vaikea niin kun istua paikoillaan. Myöskin tämän osittain tämän häntäluun takia. Ja sitten muutenkin, niin kun, että mä huomaan, että pitää olla jotenkin liikkeessä, pitää niinku tehdä jotain. Et mä oon tossa sitten laitoin tiskejä samalla yhdessä vaiheessa ja koko ajan tässä niinku hääräilen jotain ja samalla seuraan, kuuntelen opetusta. Et se on niinku paljon helpompaa itselleni, että voi selittää myös senkin, että joskus silloin alakoulussa niin en silloin kyllä tunnistanut semmoista, en muista, että olisi käynyt niin kuin se istuminen ja semmoinen, mutta kyllä mä muistan, että mulla oli tosi vaikea niin kuin oppia asioita, että lukeminen, jotenkin keskittyminen herpaantui ja en välttämättä ymmärtänyt, mitä luen niin voi olla, että nämä kaikki on ollut jo niin kuin silloin, mutta nyt tälleen niin kuin aikuisopiskelijana, niin mä huomaan, että mun tapa oppia on kuunnella ja samalla, että mä voin niinku tehdä jotain muuta. Että mä oon kuitenkin semmonen niinku käytännön niinku siis siinä mielessä, että mä opin niinku tekemällä. Ja että mun täytyy itse päästä tekemään. Mutta toki se on myös, että jää tonne niinku mieleen, kun sä kuuntelet ja opit niinku sillä tavalla. Mutta tällaista. Mutta nyt mä odottelen noita ostoksia, niin pääsen syömään. Niin, tuli äsken tää Voltin tilaus. Aika kätevää. Täällä otin jonkun mehun itelle energiajuoman. Sitten oli mukana tämmönen maistiainen. Aika kiva. Veriappelsiini, granaatti, omena. Kiitos. Sitten pari rahkaa, välipalaksi hapan korkkuja. Meillä oli suodatinpaperit lopussa. Mä otin vähän valmisaterioita tytöille, kun tulevat koulusta. Semmoiselle päivälle, kun en oo tekemässä ruokaa, pääsee vähän helpommalla. Tän mä syön nyt. Tää on niinku mun lounas. Sitten kahvimaito. Sitten vähän otin jälkkäriksi näitä suklaakeksejä. Kaikista edullisimpia. Joo, siinäpä ne oli tommoset pikkuostokset, mutta oli hauska ylläri. Maistellaan. Hyvin maistuu taas, vaikka tää on taas tää sama kana, takosalaatti, niin kuin melkeinpä aina, mutta joka kerta tää maistuu yhtä hyvälle. En kyllästy, ainakaan vielä. Mä rupesin katsoa tässä sovelluksesta on bussimatkaa, siis mun pitää mennä bussilla ja ratikalla vähän päälle tunnin matka meiltä tonne Helsingin keskustaan. Mutta mulla olisi autokin tossa parkissa tänään, olisi niinku käytössä, mutta mä en kyllä sinne Helsingin keskustaan lähde autolla. Mun mielestä on jotenkin paljon rennompaa hypätä bussiin ja istua bussissa eikä miettiä itsestä ajamista. Ja sitten ratikalle. Tää näyttää 2 minuuttia kävelyä, ratikalla 6 minuuttia. Ja sitten toisinkin niinku perillä. Niin paljon jotenkin helpompaa, että mä en halua tosiaan lähteä sinne miettimään, mihin mä saan auton parkkiin ja paljon se maksaa. Ja muutenkin keskustaan ajaminen autolla, niin ei kiitos. Niin mä hyppään tosta bussiin. Toivottavasti bussi tulee. Mulla on tässä nyt puolisen tuntia aikaa, niin sit mä lähden. Heippa, ollaan iltapäivässä jo pitkällä. Kello on 17.35. Mä kävin siellä museossa. Ja iski hirveä väsymys sit, kun pääsin sieltä takaisin. Oli ihan kiva paikka.
oli mielenkiintoinen kierros. Tai siis opastetun kierroksen jälkeen sai käydä sit vielä pyöriä siellä. Kävin katselemaan, mitä muuta siellä oli. Sitten lähinkin kotiin päin. Siis toi junalakkohomma, niin ihan hirveä, kun sitten se näkyy tuolla busseissa. Siis bussi oli niin täynnä, kun ollaan voi. Vähän sekin niin tuossa ahdisti, että tukala kotimatka oli. Että saatiin kyllä istumapaikat. Onneksi mä tulin sieltä ihan alkupäästä, mistä se bussi lähtee kyytiin, niin sai niinku istua, ei siinä mitään. Jotenkin ahisti, kun se oli niin tukossa. Ja nyt mä teen tässä ruokaa. Niin äsken oli pakko joukata, kun tuntui, että niinku päät alkaa särkeä. Oli todella semmonen niinku jotenkin stressaantunut ja painostava tai semmonen jotenkin raskas olo. Mutta sopivasti oli tullut uusi jin-jooga-video just stressiin, niin tein sen ja kyllä niin kuin heti huomaa, että niin kuin jotenkin helpottaa omaa oloa. Sitten rupesin tekemään tässä ruokaa, nyt teen jauheliha tai ton spagettikastikkeen ja sitten meillä on nauhapastaa, että eli keittää, niin on sitten huomiseksi. Huomenna mulla on koulupäivä, täytyy mennä ihan sinne koululle paikan päälle. Käydään vähän tapettihommia huomenna. Tapetoinnin perusteet olisi huomenna aiheena. Taas uusi mielenkiintoinen aihe. Mutta mä jatkan tässä nyt kokkailua ja samalla kuuntelen äänikirjaa. No niin, ollaankin taas seuraavassa päivässä. Ollaan iltapäivässä. Kello on 15, vähän yli. Mä tulin koulusta vähän aikaa sitten, nyt söin pienen välipalan ja join kahvia. Siis mä en koulussa ostanut kahvia ja mulla on semmoinen pieni jomotus. Mä luulen, että se johtuu nyt siitä. Mut siis se maksaa koulun kahviosta, niin pieni semmoinen pahvimukillinen kahvia, niin 2 euroa, niin ihan viitti hakee joka päivä. Ja täytyy ottaa huomenna mukaan kahvia ja sitten tai pikakahvia käydä ostaa vaikka tuosta lähikaupasta ja sitten viedä kauramaito sinne koululle. Niin voi sitten juoda. Meillä on nyt sitten kaksi niin kuin lähipäivää, eli täytyy mennä sinne koululle paikan päälle. Tietokoneluokassa ruvetaan harjoittelemaan tämmöistä sisustusohjelman käyttöä, niin huomenna siitä. Mutta tosiaan eilinen vierailu siellä museossa oli tosi kiva. Mä nyt jätin kameran kotiin, en siellä kuvannut mitään, mutta kiersin sen tosiaan ja sitten lähdin kotiin. Ja en muista sanoinko jo, mutta joo, tosiaan toi junalakko, niin noi bussit on ihan tukossa. Jotenkin on niin ahdistanut tällä viikolla noi bussimatkat, kun bussit on niin täynnä. Tänä aamunakin jouduin seistä koko matkan ja siinä on semmoinen 15 pysäkkiä ja sitten kun se bussi on ihan täynnä, niin jotenkin tulee jo semmoinen, että mä haluan täältä pois. Nopeasti tulee semmoinen paniikki. Mutta ei se mitään, onneksi sentään bussit kulkee, täytyy olla siitä tyytyväinen. Mutta jotenkin nyt tämän hetken olotila on niinku semmoinen väsymys, kun sitten on paljon kaikkea niinku uutta ja muistettavaa ja tee tehtävä ja lue sitä ja sitten sun pitää seuraa koko ajan sitä lukujärjestystä, ollaanko etänä, ollaanko paikan päällä koululla ja niinku WhatsApp-ryhmän seuraamista ja siis niinku tämän meidän luokan WhatsApp-ryhmän. Mä tosi niinku mykistin sen, koska tuntuu vaan, niinku, että sitä infoa ja semmoista tulee niin kuin joka suunnasta ja se niin kuin väsyttää. Ja tänään nyt sitten vielä toi keli on tuommoinen harmaa ja tämä pieni jomotus, niin musta tuntuu, että mä oon niin kuin jo ihan, että en tiedä, onko helpompaa vaan käydä töissä vai opiskella. Tällä hetkellä on tämmöinen fiilis. Mutta ehkä tämä tästä pääsee huilaamaan.
Niin, kyllä se siitä. Eilenkin oli jotenkin tosi kuormittunut, siis oli niin jotenkin vaikea ja jotenkin raskas ilta. Mut ei voi mitään, mutta tää on taas tätä tasapainottelua tämän oman niin kun jaksamisen kanssa, että huomaa, kun alkaa mennä vähän niin kun liian lujaa, niin sitten täytyy vaan niin kun stopata ja ottaa aikaa itselleen. Ja eilen tosiaan teinkö mä jinjookaharjoitteen? Joo, kyllä mä taisin tehdä sitten iltapäivästä. Et se vähän niin kun, vähän auttoi. Sitten tuli taas semmoista virtaa, että jaksoin mennä laittaa ruokaa, mutta muuten oli kyllä aika väsyneet fiilikset. Ja tänään on kans vaan niinku tämmönen olo, että vois vaan niinku painoa nukkumaan. Mut joo, Lunakin on tässä samaa mieltä. Mut nyt huilataan tässä telkkari äärellä. Tosiaan loppuviikolla niin 2 lähiopetuspäivää. En tiedä, kuvaanko enää mitään, mutta tässä on nyt tämmöisiä päivityksiä, että nyt tosiaan tämä viikko menee tälleen koulun merkeissä ja sitten huomenta. Sunnuntai huomenta. Mitä se mamma taas tekee? Luna taas täällä kyttää mun viimeisiä leipäpaloja. Joo, se olisi kesäaika. Ulkona sataa lunta. Tiedätkö sä, Luna? Mennään kohta kattoon. Joo, mennään kohta kattoon, kun siellä sataa lunta taas. Pitäisi kesäajan alkaa. Tässä juon aamukahvia. Kello on nyt... Onko se nyt niinku 9 jo tulossa? Joo, 8 näyttää vielä toi mikron kello. En ole ehtinyt kääntää, kun tosiaan heräilin tossa hetki sitten. Nyt syön aamupalaa ja sit lähden Lunan kanssa ulos. Pakko näyttää teillekin. Kattokaa millaisen mä tilasin. Mä oon nähnyt näitä tuolla somessa. Rustassa oli myynnissä silloin, kun olin siellä töitä tekemässä. Mutta sitten netin syöväreistä löysin tämmöisen, eli cdon.comista löytyi ihanat tämmöiset liukuvärjätyt. Mä tilasin heti 3 mulle ja tytöille kaikille eri väriset, niin nyt on omat juomapullot. Mutta nämä on niin jotenkin söpöjä isoja, mutta ihana, kun se on tässä pöydällä ja tässä on tää tämmönen pilli, mistä voi juoda, niin kaikilla on niinku oma. Oho. Ihan superkivat. Niin, me päästiin Lunankaan ulos. Täällä on tämmönen kesäaika. Lunta vaan tulee lisää. Otin Lunalle lelun, mutta se aina jättää sen tää matkan varrelle, kun löytyy joku mielenkiintoinen haju, niin katsotaan vähän heittelen sille tätä. Ei se oikein malta. Tässä on aina niin paljon noita jäniksiä ja jänisten papanoita, niin aina kyllä kovasti haistelee tällä alueella. Joo, heippa vaan. Tosiaan tuossa alkuun näittekin viime viikolta kuvattuja klippejä kuvailin vähän siinä alkuviikosta ja sitten kerroin tosiaan, että loppuviikolla oli 2 lähiopetuspäivää, eli torstai ja perjantai. Harjoiteltiin semmoista sisustussuunnitteluohjelmaa käyttää tietokoneella ja voi vitsi, mä uppouduin kyllä siihen ihan täysin. Aikalleen niin kuin siivillä jotenkin ne koulupäivät meni tosi nopeasti, vaikka oli jo tosi paljon, niin kuin, siis oli tosi väsynyt olo ja koko tästä viikosta, että kyllä niin kuin tämä väsymys ja niin kuin uupumus, mikäli jää nyt vaivaa, niin on se koko ajan niin kuin läsnä. Tiedosto on se oikein hyvin. Nyt mä aloitin nestemäisen raudan. Taas olin senkin johonkin unohtanut. Katsotaan, nyt mä oon sitä juonut tossa muutama,
No en ihan viikkoa, mutta jos siitä olisi apua. Ja sitten jotenkin aurinkoakin. Aurinkoa kaipaa ja toki paljon kaikkea uutta, niin kyllähän se väsyttää jo valmiiksi niin kuin väsyneen. Että mutta ei se mitään, silti ihania kivoja juttuja. Ja nyt palataan tähän hetkeen, eli ollaan sunnuntaissa. Viime yön on kello ja pitänyt kääntää, tai no puhelimissahan ne on kääntynyt automaattisesti. Ja mä kävin eilen illalla naapurin luona, eli mulla asuu siis ystävä, josta mä oon aikaisemminkin puhunut. Tyttären kautta ollaan tutustuttu ja jääty niinku ystävystytty. Ja nyt kun hän on tosiaan siinä niinku tarvii kuin pihan poikki kävellä viereiseen taloon, niin jotenkin niin helppo mennä, kun jotenkin ajatus jonnekin pidemmälle lähtemisestä niinku ei vaan tällä hetkellä. Jotenkin ei vaan jaksa, että sit on kiva, että on joku tossa ihan vieressä, kenelle käydä juttelemaan ja niinku purkaa vähän omia ajatuksia ja samoin niinku kuunnella häntä ja tukea häntä niinku milloin niinku missäkin asiassa, niin on ollut jotenkin tosi ihanaa. Kiitos Veera, että olet, jos katsot tätä. Ja tosiaan ennen sit sitä eilistä, niin mulla oli fiilikset aika maassa jo ehkä sieltä keskiviikosta saakka, torstai, perjantai, että jotenkin se vaan niinku sitten taas toi ahistus ja ahistuksen niinku kourissa mennyt päivät ja mieliala, ja siis se on ihan hirveetä, koska sul menee päivät ihan hukkaan. Mut sit kun se vaan tulee niinku päälle ja sä et niinku pysty tavallaan, sä et pysty tekemään mitään muuta. Ne ajatukset kiertää kehää ja sä et niinku pääse niistä irti, vaikka just viikko sitten käytiin tässä ryhmäterapiassakin läpi näitä ajatuksia ja miten eriyttää ne ja tavallaan niinku, että mä tiedän niinku tavallaan teoriassa, mitä pitäisi niinku tehdä näin, mut sit itselle niinku vielä se käytännön tasolla tavallaan, että sit kun se tulee, kun mä en osaa niinku sanoa sitä etukäteen, että hei no niin, nyt se ahistus taas tulee, että sit kun se on päällä, niin mä sen niinku tunnistan ja huomaan, ja se olo on niinku, se on jotain ihan hirveetä, siis sä et vaan niinku pääse, niinku yliajattelet kaikki asioita, luot mieleen kaikkia niinku mahdollisia kauhukuvia milloin mistäkin, että mikä voisi mennä niinku mahdollisesti pieleen, ja sä et vaan pysty niinku, että hei nyt lopeta. Ja kyllä mä sit sain eilen aamupäivästä sit taas, kun meni puolipäivää vähän siinä velloen, sain itseni ulos viimein koiran kanssa. Se niinku auttoi se kävely. Mä huomaan sen niinku sit jälkeenpäin. Ja sit oli pakko tehdä jin-jooga harjoitus, niinku pysähtyi ihan siihen. Ja hengitellä ja sekin on niinku ahdistuksen kourissa, kun oot, niin se on tosi vaikeeta. Ja on vaikea ymmärtää, miltä se niinku tuntuu, jos sä et semmoista koe, mutta nyt on niinku jo helpompi ja tänään on siis helpompi ja mulla on ollut niinku jotenkin ikävä tätä vlogaamistakin, mutta sitten tossa viikolla on ollut niin paljon kaikkea uutta ja tämmöstä, että sitten tällekään ei ole niinku ollut aikaa. Mutta tänään sitten jatketaan. Joo, sit tänään nyt viikonloppuna vielä mun piti, ensin mä ajattelin, että nyt tulee ihan lyhyt vlogi, että mä julkaisen vaan ne, mitä mä kuvasin viime viikolla. Mut nyt kun tässä on ollut semmonen pidempi tauko ja mulla tuli eilen ihan jotenkin vahvasti ajatukseen niinku yksinäisyys. Mä tiedän, että joku tai muutama muukin
tubettaja on siitä puhunut, mutta tuli jotenkin itsellekin se ihan konkreettisesti nyt niinku ajatuksiin, kun on puhunut siis siitä, että kuormitun, jos on niinku liikaa ihmisiä ja mä tarvin tosiaan semmoista yksinoloakin palautuakseni, mutta sitten mut se on semmoista yksinoloa tavallaan, että mä oon sit halunnut sitä ja mä niinku tarviin sitä ja näin. Mut sit kun on semmoista yksinäisyyttä, että sä niinku sä kaipaat seuraa, sä kaipaat niinku toista siihen lähelle jakamaan sun kanssa asioita tai varsinkin tälle niinku ahdistuneelle, niin se on tärkeää, että siinä on vierellä vaan joku, joka niinku kuuntelee ja jos huomaa, että niinku esimerkiksi mulla käy niin, että kun mulla alkaa tulla se ahdistus päälle tai mua joku painaa, niin mä menen niinku jotenkin lukkoon, että mä vaan niinku sulkeudun ja sit mä oon hiljaa ja niin sit olisi jotenkin ihanaa, että se, joka on siinä lähellä, niin kysyisi, niin kuin, että hei, onko sun kaikki ok, että sä oot taas vähän niin kuin omissa maailmoissa, että mitä sä niin kuin pyörittelet siellä mielessä. Tai että ehkä sit mä niin kuin alkaisin niin kuin sitten pikkuhiljaa avautumaan ja sitten kun sen saisi niin kuin sanottua, niin sit mä tiedän, että se niin kuin helpottaa heti se olo, mut sit kun sä oot siinä ahdistuksen tavallaan, että se alkaa tulla niinku päälle, niin sä alat heti vaan ajattelemaan kaikkea niinku pahaa ja negatiivista ja sit sä vaan vellot niissä sun ajatuksissa ja sä et välttämättä puhu siitä sille läheiselle, vaikka kumppanille tai ja toinen on niinku siinä ihan pihalla, että hei, mikä tuolla nyt taas on ja mitä mä oon tehnyt väärin ja se toinen ei välttämättä tehnyt mitään väärin, vaan se on vaan taas ne omat niinku ne ajatukset, mitkä tulee sinne ja sä oot ehkä pettynyt johonkin, sä oot ehkä ajatellut, että joku juttu menee niin kuin tietyllä tapaa ja sitten, tai jos sä sanot jonkun asian ja toinen reagoikin siihen semmoisella tavalla, mitä sä et niin kuin odottanut ollenkaan ja sun tulee niin kuin siitä vielä huonompi olo, niin jotenkin se, että se lähellä oleva niin kuin osaisi edes kysyä, että mikä nyt on ja ettei niin kuin heti tavallaan niin kuin loukkaantuisi sit siitä, mitä ahdistunut niinku, tai minä esimerkiksi, mitä mä niinku sit sanon, että no mua nyt on vaivannut vaikka nää ja nää jutut tällä viikolla ja näin, että sit niistä pystyisi niinku puhumaan ilman semmoista, että se niinku heti on jotenkin, että heti on joku niinku konflikti päällä tai joku ja sitten jotenkin haluaisi niinku sitten selvittää ne asiat heti niin kuin siinä, ettei ne jää niin kuin sitten pyörimään päähän mut joo. Ja nyt mä taas menin ihan sivuraiteille, eli lyhkäisyydessä, miten voit tukea ahdistunutta, niin on lähellä, näytä, että sua niin kuin kiinnostaa sen toisen huono olo ja kuuntele, mitä se sanoo. Jos ei se heti niin kuin avaudu, niin odota hetki, että se voi mennä, että me tämmöiset herkät, jotka yliajattelee asioita paljon, niin meillä pyörii 1 100 ajatusta aivoissa samanaikaisesti ja välillä tarvii vaan niin kuin aikaa, että okei, jos toi ei nyt heti tällä sekunnilla mulle vastaa, että mikä sitä vaivaa, niin se, kyllä se kohti, jos mä oon tässä lähellä ja niin kuin jaksan odottaa hetken ja että se saa niin kuin sanottua. Ja sama nuorten kanssa, että jos sulla on nuori, joka kokee ahdistusta tai ei oikein kerro asioista tai niin
että malttaisi vaan niinku pysähtyä siihen hetkeen ja näyttää, että hei mä oon tässä, että sä voit mulle kyllä puhua, että mä en oo mihinkään lähössä. Ja että sun tulee semmonen, niinku, että sille ahdistuneelle ihmiselle tulee semmonen turvallinen olo. Että se on kai se, että turvallinen olo ja olo, että se ei ole niinku yksin, niin se on kai se suurin. Mut nyt sitten tohon yksinäisyyteen, niin mullakin siis kun seurustelen, on seurustellut 8 vuotta kumppanin kanssa, jonka työ on semmoinen, että se ei ole niinku 8 tunnin työpäivä ja kotiin, vaan joskus ne päivät venyy. Ja mä niinku ymmärrän sen ja mä oon tavallaan niinku siihen suostunut ja se on fine. Välillä sitten se on vaan tosi vaikeeta ja välillä on niinku todella ikävästä toista, kun ne päivät venyy ja sä oot niinku arjessa yksin. Ja nyt sit varmaan korostu, kun mulla oli tosiaan tää hirveä ahdistus päällä sitten ja toinen on työreissussa, niin eli nyt oli noin Lahden Salpausselän kisat, niin Masa oli siellä tämän nostolava-auton kanssa, nostivat siis halukkaita tonne yläilmoihin, oliko se 100 metriä vai 104 metriin, no korkealle kuitenkin tonne taivaalle leijumaan. Mä laitoinkin siitä Instagramiin eilen vähän tarinaa, että sillä välin kun toinen on siellä, niin me ollaan täällä. Me ollaan täällä arjessa. Lunan kanssa ulkoillaan ja taistellaan ahdistuksen kanssa. Ja mä ymmärrän, että totta kai se on myös raskasta niin kun olla siellä duunissa ja näin. Et en mä niin kun siitä todellakaan syyllistä. Mutta haluan tavallaan kertoa myös sen toisen puolen, että kun se puoliso on yksin kotona ja kaikki niin kun arjen pyöritys, että meillä nyt ei ole yhteisiä lapsia muuta kuin tämä karvanen lapsi, niin silti sitten kun mulla on ne omat lapset ja heidän jutut ja harteilla ja sitten on oma jaksaminen ja oma koulu ja omasta hyvinvoinnista pitäisi niinku pitää huolta. Et siinä on niinku monta palikkaa, mitä kannattavallaan sitten harteilla. Niin kyllä kieltämättä sit tulee välillä semmonen, että hitto, että mitä jos mä lähtisin vaan duuniin ja oisin 12 tuntia poissa tai oisin viikonlopun yli poissa ja jättäisin vaan niinku kaiken. Niin jotenkin tiettekö mitä mä tarkoitan, että sit kun sä ite sulle ei oo niinku sitä ja sit toisaalta kun mä taas ajattelen, että mä oisin jossain poissa ja mulla olisi lapset kotona ja niin en pystyis. Musta ei olisi siihen, että siitäkin niin kuin täytyy kyllä nostaa hattua, että kykenee tehdä tuommoista työtä. Mutta joo, niin tosiaan yksinäisyys korostui kyllä tosi paljon nyt tänäkin viikonloppuna, että vaikka joo, siis keskustellaan ja on niin kuin lupa mennä ja miten mä voisin aikuista ihmistä kieltää, että ei hei, et sä lähe viikonloppureissuun, että no, että mä en täällä niin kuin pärjää. Niin en mä silleenkään voi, totta kai mä pärjään, mutta se on myös varmaan ihan inhimillistä, että sit nousee tämmösiä fiiliksiä, että oikeesti ärsyttää, että se toinen on poissa ja sitten yksinäistä vaan on sit välillä, että niinku se on vaan semmoista niinku odottelua ja että milloin se toinen nyt sitten tulee sieltä työreissulta kotiin. Mutta tämmöstä siis tämmöstä tänne. Mut nyt on ihana myös, että pääsee tähän purkaa sitä tai niinku teille ja jos siellä on samankaltaisia fiiliksiä jakavia, niin kiva olisi kuulla ja
jakaa ajatuksia ja tavallaan sekin, että eihän tässä ole niin kuin, eihän tässä ole muuta kuin sitten omia niin kuin valintoja miettiä, että onks nää niitä asioita, mitä sit haluu omaan elämään ja tota, omaan arkeen. Se, että on niin kuin aika paljon sitten yksin siinä arjessa. Et siitä kai tässä on niin kuin, koska sitä toista sä et voi muuttaa, sä et voi käskeä sen niin kuin sun takia muuttumaan. Ja tota, niin, että se on niin kuin omissa käsissä sitten se ja miten tavallaan sitten hyväksyy sen asian ja jos ei sitä hyväksy, niin sitten mitä teet asialle sitten. Mut tämmösiä pohdintoja taas tähän päivään, tämmöstä kevyttä miettimistä, mutta tota, mut nyt nautitaan ulkoilusta. Niin ja siitä piti vielä sanoa, että mä oon kanssa paljon mietin myös sitä, että nyt tää mun kanava on sit mennyt vähän tämmöseksi, että mä avaan kaiken maailman juttuja tähän ja tavallaan puran niin kun omia ajatuksia tänne. Mut sitten kun mun alkuperäinen idea oli tässä vlogikanavassa se, että keskitytään niin kun hyviin juttuihin, positiivisiin juttuihin ja näin, mutta tota, eihän se ole elämää, että tota, ei aina kaikki ole hyvin, todellakaan. Et mun mielestä sitten ehkä itselle tuli just se, että haluan niin kun näyttää myös tätä toistakin puolta, sama kuin mä nyt tuonne Instagramiinkin päivitin, että elämää ja tota, että iloja, suruja ja tota, kaikkea mitä siihen elämään liittyy ja fiiliksiä, niin tota, kommentoikaa alle ja ajatuksia ja pistäkää peukkuun, jos tykkäätte tämmöisestä sisällöstä ja tota, jatketaanko tämmöisellä sisällöllä, niin. Ihana, kun oot siellä kuuntelemassa ja tota, ihanaa, että on löytänyt tämmöisen oman väylän, mitä kautta niin kun purkaa omia ajatuksia ja tota, näin, niin palataan. Itse mä hengästyin hirveen ylämäkin. niin tota, me jatketaan täällä ulkoilua ja ihanaa alkuviikkoa kaikille. Nähdään taas. Heippa! Ripped your heart, got a brand new one. Since you got lost in November, see it in your eyes when we leave for the night. Way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn down for a while. Let the flame burn out for a while.